Tässä näette kiireisen YouTubettajan aloittamassa päiväänsä kello 3 päivällä. Tässä kiireinen tubettaja alkaa herätä. Nyt, koska meillä on aamu, otamme linnuille ruokaa. Laitamme linnuille ruokaa. Katsokaa, miten rotalta näytän. Kato, täällä se hiusraja menee. Siellä se menee saa. Siellä meillä on itse koiruus. Vipo. Kun isäntä lähti pois sängystä ja sinne pääsee sit ite. Nyt meidän on aika katsoa, kun minun lempi soijapoikani, tämä soijapoika tässä, pelaa hyvin vaikeita tasoja Mario Makerissa. Tällä hetkellä rakas ystävämme Olavi yrittää viestittää, että hänet pitäisi viedä lenkille. Eikö näin oo, Olavi? Sama pistää housut jalkaan, niin sitten mennään. Mennään lenkille! Kyllä. Mikäs kehitysvamma sinulla on? Nyt me viedään Olavi lenkille. Tälleikö ne vlogaa ja pitää niiden kameraa? Tällei näin pitää. Päivän outfittina toimii joulupaita, vaikka siellä ei ole enää edes lunta. 10 € Adidas-housut, ananassukat, joita mä en tiedä saaks mä ruudulle, mutta ne toimii päivän outfittina. Ja arvatkaa mitä, mä löysin miten tästä kamerasta laitetaan manual focus päälle. Eikö se oo siistii? Ja nyt se on autofocus. Kengät. Outfittina toimii myös 8 € kengät Tokmannista. Hashtag millionaire life. Gang shit. Tää näyttää kellertävältä, koska meillä on valotila tänne ulos. Olavi. Moi. Olemme saapuneet metsään. Ja siellä se Olavi tekee jotain omia juttujaan. Siinä se menee. Nyt me jatketaan matkaa. Täällä ei niin kuin olisi tässä vaiheessa vuotta ollenkaan pahat mopoilkelit. Varsinkin kun menee vähän enemmän kaupungille, missä on vielä vähemmän lunta. Kysymys kuuluu, miksi täällä ei ollut semmoset tämmöset kelit silloin kun mä odotin, että mä pääsen mopoilemaan. Vaan nyt vasta kun mulla on auto. Siellä on Olavi auto. Väistetään sitä. Deen. Subaru kiitää. Silloin kun mä odotin ihan hypeissä, että pääsis ekaa kertaa mopoille, ne ei ollut koskaan tässä vaiheessa vuotta näin sulaa. Mut sitten kun mulla on auto, millä ei ole mitään merkitystä millaisissa kelissä ajan, niin täällä on lunta. Tai ei ole lunta. Hää! Mä en tiedä mikä ton pointti oli, mutta me tehdään valmis lehtipihvi jauhelihasta. Me laitetaan se paistinpannulle. Ja me paistetaan se. Koska me halutaan syödä näitä sipuleita, jotka on tässä näin, niin me testataan näitä Hurhurin lähettämiä keksipulin antisädintälaseja ja testataan, sätiikö sipuli, jos meillä on se antisädintälasit päässä. Et juh, nyt menee testiin. Kaunis sipuli. Hyvin kaunis sipuli, jos se tarkentaisi siihen sipuliin. Se on hyvin kaunis, melkein täydellinen sipuli, jota me tullaan leikkaamaan sipulin särintälasin päässä, joten tänne jäi hiukset alle. Huhhuh. Vittu minkä näköiset, täytyy kyllä sanoa. Mutta jos sipuli ei sädi, se on sen arvosta. Nyt lähtee sipuli. Näissä on yksi havainto, että koska näissä on tää aurinkolasijuttu, niin tää on kirjaimellisesti, kun käyttäis aurinkolaseja sisällä. Eli mä en näe juurikaan mitään. Täällä on hyvin pimeetä. Se ei haittaa. Ainakaan vielä mä en tunne yhtään sädintää. Ja sipuli on jo puolikas. Siellä noi perunat kiehuu niin sootanasti, koska perunoilla kestää ikuisuus kiehua. Oletteko kelannut, että montakohan tuntia keskivertoihminen venaa elämässään, että sipuli kiehuu? Eiku, peruna kiehuu. Voiko sipulin keittää? Maistuisiko se hyvälle? Ainakaan vielä, meillä on tässä nyt puoli sipulia pilpottu. Ei sädi yhtään. En tunne pienintäkään sädintää. En tunne kipua. Normaalistikaan tässä tilanteessa ei vielä olisi kauheasti sädintää. Me ollaan onnistuneesti nyt leikattu tää sipuli. Vieläkään ei sädi, mutta yksi ongelma mitä mä oon huomannut on se, että nää on tyyliin lasten
koko, koska vaikka nämä on ihan niinku maksimiasetuksella, ne sattuu vittusti silmiin. En mä tiedä, ainakin se toimii, mutta ei niitä ole kauhean mukava pitää päässä. Et jos sä oot joku ammattikokki ja leikkaat enemmän kuin yhden sipulin, niin mä en suosittele niitä. Mutta nyt me pistetään pannulle pihvi. Vittu mä tykkään tästä zoomista, se on niin tarkka. Siinä se helvetin paska nyt on. Ei se näytä kauhean herkulliselta, mutta mä syön sen silti, koska mun kokkaustaidot on 404. Mä halusin kuvata, kun Hökälle tuli tähän ulos leikkimään, mutta se meni heti takaisin häkkiin, et se trollaa mua. Tuu tänne. Tule. Mä tarviin kontenttia. Tule ulos. Hökäle. Tule ulos. Kattokaa lapset, te voitte nyt ostaa 2 euron sponsorin, millä saa siistiä paskaa striimeissä ja silleen, en sit liity napis lukee mitä siltä saa ja sit 5e-sponsori kanssa. Ai Ebin, mä postaan supersalaisen jutun, minkä vaan sponsorit näkee. Jonkun hauskan tosi hienon jutun tänne yhteisötäviin ja sit vaan sponsorit näkee se ja teitä harmittaa. Nää tuli nyt kaikki 3 viboa. Tähän aikaan päivästä mä yleensä lennätän lintuja, kuvaan videoita tai striimaan. Tänään me striimattiin Minecraftia ja pelattiin yhdessä Minecraft-minipelejä, mikä oli 5x5. Mitä jos mä joku päivä striimaisin Mondiolla linttailua, jos vielä tulee lunta? Hyvää huomenta! Olemme heränneet uuteen kauniiseen päivään ja minä ja Hurhur menemme kohta pelaamaan Apex Legends-nimistä videopeliä, jotta Hurhur saa mainostajarahaa, mutta minä en. Olavi haluaisi lähteä lenkille. Menemme Olavin kanssa lenkille. Tiedättekö, mä pyysin Yleisradiolta kalapuikkoja eräs kaunis päivä, joten mä innostuin hyvin suuresti, kun Yleltä tuli paketti. Mutta mä menin avaamaan pakettia ja täällä oli vaan tämmönen huppari, että ei... Tää ei ollut kalapuikka. Mä yritin katsoa, että täällä sisällä on kyllä tämmönen, mikä tuntui vähän kalapuikalta, mutta se oli vaan tämmönen läpyskä, että hei, Yleisradio, te unohditte ne kalapuikot tuolta paketista.